Aseta painolevyt tangon päihin. Ja lukko. Toinen puoli. Painolevy. Ja lukko. Käsituen säätö. Vedä lukitustappi ulos. Säädä skotpenkki siten, että penkin yläreuna on istuessa kainalossa. Olkavarret lepäävät tukea vasten. Lukitse käsituki. Irrota tukirauta. Ota harteiden levyinen vastaote. Istu, jalat lattiassa, lantio neutraali, lapaluut alas. Hengitä sisään, ojenna kädet. Ulos koukista, keskitä nosto hauiksille. Sisään jarruta hitaasti alas. Ulos hengitys tuo tanko leuan eteen. Sisään hengitys jarruta kädet suoraksi. Ulos liike kyynärnivelestä. Sisään ojenna kädet. Ulos koukista. Pidä lantio neutraalissa liikkeen aikana. Palauta tanko kannattimelle. Laske tukirauta takaisin. Poista painolevyt ja lukot. Toinen puoli. Kiitos.